Olen Sakari Nikinmaa, toimitusjohtaja Koite Health Oy-nimisessä yhtiössä. Kehitämme antibakteerista terapiaa, joka perustuu valon ja vaikuttavan aineen yhteisvaikutukseen. Ja tämän pohjalta markkinoille olemme tuoneet juuri patentoidun Lumoral-tuotteen, joka on tehty suun sairauksien ehkäisyyn. Me aloitettiin yhteistyö Seppo Laineen kanssa jo Aalto-yliopistossa ollessamme. Jatkettiin sit luonnollisesti yrityksenä. Olemme olleet erittäin tyytyväisiä Seppo Laineen kykyyn innovoida ja kehittää IP-suojaa keksinnöille. Meidän lähtötilanne oli, kun aloitettiin yhteistyö Seppo Laineen kanssa, että meillä oli tietoa ja ymmärrystä, mutta ei ollut yhtään patenttia. Ja yhteistyö Laineen IP:n kanssa on helpottanut patentointia ja ratkaissut patentointiin liittyviä patenttiteknisiä haasteita ja auttanut meitä kirjoittamaan hyviä patenttihakemuksia. Yhteistyössä määritettiin meidän keskeisimmät IP-alueet, mihin haluttiin tehdä suojaa tai tarvittiin suojaa, ja ne keskeisimmät keksinnöt, jotka halutaan suojata. Että tiimi on täynnä ammattilaisia ja näiden läheisimpien asiamiesten kanssa on tullut hyvin lämpimät suhteet, ja heille on pystynyt soittamaan vapaasti eri kellonaikoihin silloin, kun sitä apua tarvinnut. Tuntemus on, että arvon tuotto heidän palveluistaan on yrityksen ollut tosi hyvä. Voin suositella kyllä lämpimästi heidän osaamistaan.